Moikka! Mukava, kun oot tullut katsomaan tätä mun neulevideota, eli palasia arjesta meidän kanavaa. Mä oon nyt kuvannut näitä mun 7 päivää 7 aloitusta haasteen töitä. Ja tää on nyt näitä edistymisiä, 3. osa. Eli mä oon nyt sen haasteviikon jälkeen edistänyt 3 viikkoa näitä töitä. Ja mä nyt kerron taas, että miten nää on edistynyt viime viikosta. Eli jos sua kiinnostaa nämä työt enemmän, niin käy katsoa noita mun aiempia videoita. Ihana, kun sä oot tullut tänne, ja mukavaa neulehetkiä mun seurassa. Mä menen nämä työt taas siinä järjestyksessä, miten mä oon aloittanut nämä, ja ne, jotka on ollut jo valmiita silloin aiemmin, niin niitä mä en tässä näytä. Eli ensimmäisenä otetaan tämmönen keskieräinen työ. Eli tämä on se Cumulus T-paita. Ja mä oon nyt edistänyt tätä sen viime videon jälkeen sen verran, että mä nyt täällä neulon tätä vartalo-osiota. Eli tää on tää V-päänteinen paita Merino Pampulangasta. Ja viimeksi mä oon ollut tossa kohdassa, eli suunnilleen se 10 kerrosta piti vielä tehdä ennen kuin sai eroteltua nuo hihat. Ja mä silloin sanoin, että mä neulon tätä niinku edes taas. Eli mä neulon niinku oikean puolen oikealta vasemmalle. Ja sitten sen nurjan puolen vasemmalta oikealle, niin mun ei tarvitse sitä nurjaa tehdä. Ja mä sainkin sitä kysymyksiä, että miten mä sitä teen. Niin mä kuvaan tänne videon loppuun taas semmosen pätkän, että mä opastan, että miten sitä tehdään. Mutta tää on nyt edistynyt täällä kivasti. Hihat on tosiaan tämmöisillä silmukkakaapeleilla. Ja sitten neulon tuota vartaloa. Ja ajattelin, että voisin nyt tehdä muutaman kerroksen tuota vartaloa. Sitten voisin tehdä sen aikordin tähän pääntiehen. Ja sitten nuo hihat. Siinä ohjeessa on aika pitkät ne hihat, mutta mä teen varmaan semmoset tosi lyhyet, niin kuin siinä mun aiemmassa versiossakin on, ja siihenkin tuli sitten se aikord. Niin mä ajattelin, että mä voisin ne tehdä välissä, ja sitten teen tuota helemaa niin pitkästi kuin lankaa on. Mutta nyt kun tämä on pyöränä, niin tää on nopeampi ja helpompi tehdä, kun tässä on eroteltu nuo hihasilmukat. Ja sitten tässä on siis vähemmän silmukoita, mutta kun neulotaan koko ajan pyöränä, niin tämä kyllä edistyy nyt sitten nopsasti. Sitten seuraavana mulla on huivi, jonka ohje löytyy tästä Softly ajattomia neuleita Sari Nordlundin kirjasta. Ja tää oli siis tämmönen pienehkö palamikko huivi. Ja tää siis neulotaan tässä ohjeessa 2-kertaisesta langasta, mutta mulla on tässä DK-vahvuinen lanka. Ja tää löytyy täältä pussukasta, tää huivi. Ja mäpä näytän eka ton langan, mikä mulla tässä on. Eli tää on tämmöstä Pompomin Linnea DK-lankaa. Eli tässä on siis villaa ja sitten tuota pellavaa. Ja sasakramassa on reilu 200 metriä ja tää sävy oli tommonen kuin metsä. Ja mulla on tämän verran tätä lankaa täällä nyt jäljellä, joten tää huivi on siis valmiina. Ja tää on tosiaan tämmönen pieni asustehuivi. Mä en oo tästä vielä ehtinyt ottaa kuvia. Tää on just tästä kuivunut, kun mä kastelin tän viimeistelyssä. Ja tää siis aloitettiin täältä sille, että lisättiin noita palamikoita. Ja sitten vähän matkaa tehtiin siljää. Ja mä olin sitten viimeksi aloittanut nuo kavennukset. Ja nyt mä oon sitten neulonut tän loppuun. Ja tää on siis tämmönen pieni. Mä en nyt voi laittaa tätä tähän päälle, mutta tää siis menee tälle, että 1 kerran. Tai sitten saat just 2 kerran tohon kaulalle. Ja tää painaa 90 grammaa. Eli ihan muutaman kerroksen olisin saanut tehtyä tähän lisää, mutta tosiaan aika vähän jäi tätä lankaa. Ja mä tekin tän ihan ohjeen mukaisesti. Ja tässä on tosiaan noita palamikoita. Ne mukavasti rytmitti tätä neulomista. Ja lopussa joutui sitten kattoon taas kaaviota, että miten tämä loppu kavennellaan. Mutta tämä oli semmonen mun mielestä tosi yksinkertainen ja näppärä projekti. Ja uskon, että tämä tulee käyttöön tälleen keväällä ja sitten ihan kesälläkin asustehuivina. Eli ihan ohjeen mukaan tein, ohjeen mukaisilla huikoillakin, ja 90 grammaa meni tähän lankaan. Eli huivi on saanut nyt valmiiksi viime videon jälkeen. Sitten nämä mun viimeiset työt oli sukkia. Eli tämmönen kuin 52 kertaa villasukat osa 2 kirjasta. Ja sitten täältä löytyi tämmönen pintaneule sukkien ohoje. Mä koitan näyttää sen tosta. Eli nää oli siis 2-väriset sukat
Ja mä tekin näitä sitten tämmöisistä minivyyheistä. Ja mä viimeksi sanoinkin, että mulle ei varmaan riitä se lanka, tai että ei riitäkään, että mun pitää sitten jatkaa niitä muita väreillä. Mutta kattokaapa, ne langat riittikin. Eli mä olin viimeksi tämän nallemerkin kohdalla, ja mä alkoin sitten ihan mittaamaan, että paljonko mulla menee yhteen tämmöiseen niin kuin raitaa lankaa. Eli mittasin tätä paljaa lankaa, että paljon sitä menee tuohon, ja sitten hoksasin, että mulla riittääkin näköjään nämä langat justiinsa näihin sukkiin. Eli mulla on näissä tämmöistä merinosukkalankaa. Tää on Sulosupin semmonen mini pyyhtisetti, jossa on 5 eri väriä ja se on semmonen 400 metriä saasakrammassa merinoa ja vahviketta. Ja tässä on nämä viheriät, mitkä mulla jäi näistä jäljelle. Eli näitä jäi kyllä ihan tosi vähän. Mutta sain nyt neulottua näissä tämmöiset suunnilleen koon 36 sukat. Eli nämä kyllä mahtuu mulle itsellekin. Tota keltaistakin jäi vähän ja harmaata jäi kans vähän, kun mä käytin sitä vaan kantapäähän. Mutta näin siis aloitetaan tältä varresta. Mä tekin näihin vähän lyhyemmän varreen tätä ohjeessa. Kantapäässä tekin tuohon noita aina oikein silmukoita. En nyt muista, oliko niitä ohjeessakin. Ja ihan ohjeen mukaisesti sitten tekin nuo kärkikavennukset. Ja nää on sen ohjeen keskimmäinen koko. Ja nää painaa 61 grammaa nää sukat. Ja mun mielestä nämä on tosi kiva tälle, että nämä tekee tämmöisistä minivyyheistäkin. Että vaikka tuo ohje olikin kiva, että siinä oli niinku kahta lankaa, niin mä tykkään kyllä enemmän tosta, että siinä on useampi lanka. Eli ohjeen mukaan näyttää tältä. Ja mulla näyttää tosiaan vähän eriltä. Mutta tosi kiva, että näistä kyllä tuli. Ja nyt kun katson tarkemmin tuota kuvaa, niin ei tuossa ohjeessa ole noita aina oikeita silmukoita tuossa kantapäässä, että mä oon sen verran soveltanut tätä ohjeita tosiaan. Ja sitten vielä toinen työ on kans tästä. Eli nämä oli nämä palamikkosukat. Tän nimi oli tämmönen kuin Panen. Ja näitä mä oon nyt kans edistänyt jonkun verran sen viime videon jälkeen. Ja nämä sukat löytyy tämmöisestä mun neulomasta pussukasta. Ja tää eka sukka on nyt valmiina. Eli mä neuloin näitä kaksi erikseen, kun mä mietin, että teinkö mä nuo palamikon kierrot niinku peilikuvana. Ja viimeksi mä olin tässä menossa ja olen nyt neulonut tuon kären. Ja sitten aloitin tätä toista sukkaakin jo. Tää lanka on Saga Woolin semmoista PFL-sukkalankaa. Mä voin sitten tarkemmin esitellä sitä pyötettä, kun nää on valmiina. Mutta mä oon täällä nyt aloittanut tämän kantapään. Eli eka sukka on valmis ja toinen on aloitettuna jo. Ja mä voisin nyt näyttää, että miltä nuo näyttää nuo palamikot nurjalta puolelta ja sitten oikealta puolelta. Eli voi vähän verrata niitä. Eli tässä on, miltä nuo näyttää nurjalta puolelta. Ja sitten tämä keskeneräinen on nyt oikeinpäin. Niin siitä näkee, että miltä ne näyttää oikealta puolelta. Ja mä jopa tykkään enemmän tästä, miltä ne näyttää nurjalta. Mutta en sitten tiedä, että kummin päin näitä tulee käytettyä ja enkä tiedä, että kenen nämä sitten tulee. Eli tuossa vielä tuo nurja puoli ja tässä tämä oikea puoli. Eli nämä sukat on semmoiset, että näitä voi käyttää molemmin päin. Ja mä silloin mietin hirveän, että miten mä teen tuon kantapään kohan, että kun siinä oli, että pitää jatkaa niinku oikeita oikeina ja nurina nurja. Niin mulla on nyt täällä nurjalla puolella tämmöiset pitkät nurjat kaistaleet. Mutta sitten tässä kiilakavennuksessa on jousinta ja sitten täällä ihan pohjassa. Mä en ole vielä kastellut ja viimeistellyt näitä, niin nämä näyttää vähän hassulta, mutta mä näytän sitten, kun on valmiina, niin paremmin näitä. Mutta tähän ekkasukkaan sai siis tehtyä ton terän loppuun ja sitten ton kären. Ja nyt on tämä toisinkin saanut täällä hyvälle mallille. Ja mulla nyt tuossa kumuluspaijassa nyt on semmoinen vaihe menossa, että mä neulosin siinä tasona. Mutta näissä sukissa mulla on nyt menossa tämä vaihe, että mä neulon tasona tätä kantapäätä. Niin mä voin tästä kuvata nyt videota, että miten mä neulon sitä. Tää on neulottu niinku oikeilla ja nurilla silmukoilla, mutta videota varten mä neuloin vaan tätä niinku oikealta puolelta ja oikeilla silmukoilla, eli siljaneulosta.
Eli kun mä aloitan tämän täältä oikeasta laidasta vasempaan, niin mä ihan normaalisti neulon näitä oikeita silmikoita. Siinä ei ole niinku mitään erikoista, mutta sitten se erikoisuus on siinä, että kun pitäisi neuloa niinku nurjalla puolella sitä nurjaa, eli käännetään työ, niin mä en käännäkään tässä vaiheessa tätä työtä, vaan mä vietetään samalla lailla päin, mutta käännän tämän langan tänne niinku oikealle käelle ja sitten neulon vasenkätisesti oikeita silmukoita. Siihen on varmasti monta tyyliä, että miten se tehdään se silmukka silleen, että se ei niinku saa kääntyä kuitenkaan sillä puikolla. Ja sitten se pitää niinku itse etsiä se oikea tapa, että miten se tuntuu itsestä helpoimmalta. Ja tämä tapa nyt on ollut mulle helpoin. Eli mä siis neulon vasemmalta oikealle, vasenkätisesti neulomalla niitä oikeita silmukoita. Eli mä en käännä missään vaiheessa tätä työtä, vaan mä neulon aina oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. Se vaatii tosiaan harjoittelua, mutta mä oon huomannut, että se harjoittelu on kannattanut. Ja mä tykkään enemmän kyllä neuloa tuota vasenkätistä oikeaa, entä sitten nurjaa. Jospa tästä videosta oli teille hyötyä. Ja tosiaan, jos tulee jotakin kysyttävää aina näistä mun neulojuttuista, niin kysykää ehdottomasti, niin mä kyllä kerron sitten aina tarkemmin. Mutta nyt siis yhteenvetona se, että mulla oli aiemmin valmiina näistä 7 aloituksesta 1 sukat ja 2 kypärämyssyä. Nyt olen saanut valmiiksi huivin ja toisetkin sukat, joten keski on enää paita ja sukat. Ja uskon, että nuo sukat valmistuu tuosta kyllä nopsasti ja aika varmasti tuo paitakin valmistuu tässä huhtikuun aikana vielä. Mulla on päällä nyt neuleita ja mä en yleensä muista niistä mainita, mutta mulla on Tukuvuulista tämmönen neulottu huivi. Tän nimi on semmonen kuin Vertices Unite. Tän ohojen löytyy Ravelrystä maksullisena. Mä voin linkata tän ohojen tuohon alas. Ja sitten mulla on päässä tämmönen palamikkopanta. Tän on suunnitellut Sari Nordlund. Ja tää on muistaakseni semmonen malli kuin Mellon. Mä linkkaan senkin ohojen tuohon alas, niin pääsee sieltä kattoon. Tästä mä en muista mitä lankaa mulla on tässä, mutta jos mä oon tehnyt Ravelryn projekti, niin mä linkkaan senkin tuohon alas, niin pääsette sitten kattoo senkin. Tässä oli nämä mun 7 aloituksen edistymiset osa 3. Ja kuvaan sitten viikon tai 2 päästä osa 4. Ja todennäköisesti se on sitten viimeinen osio, että sitten jos joku työ jää vielä kesken, niin mä kuvaan sitten noita niissä perusjaksoissa. Aivan ihanaa huhtikuuta! Kiitos teille kaikille ihanista kommenteista. Ja kiitos kun katsotte näitä videoita. Jätähän toki tuohon alle kommentti, että mitä sä neuloit tässä samalla, kun katsoit tätä videota. Ensi kertaan, moi moi!